Meibumin rauhasten toimintahäiriö on hyvin tavallinen vaiva, joka aiheuttaa ongelmia kyynelkalvon lipidikerroksessa. Meibumin rauhasten toimintahäiriötä potevat ihmiset kokevat usein kärsivänsä kuivasilmäisyydestä. Meibumin rauhasia, niin sanottuja luomitukirauhasia, on sekä ylä- että alaluomissa, ja ne avautuvat pienenä rivistönä silmäluomien reunoille. Rauhaset erittävät meibumia, eli tietynlaista öljyistä eritettä, jota tarvitaan terveen ja toimivan silmän pintaa suojelevan ja ravitsevan kyynelkalvon ylläpitämiseen. Rauhasten eritteen tarkoituksena on vahvistaa kyynelkalvon ulointa osaa, lipidikerrosta. Lipidikerroksen kunnolla on suuri merkitys, sillä se estää kyynelkalvoa kuivumasta ja suojelee sitä ympäristön vaikutuksilta. Meibumin rauhasten toimintahäiriötä potevilla henkilöillä meibumin rauhasten rakenne voi olla tavallisesta poikkeava tai rauhaset voivat puuttua kokonaan. Silmäluomet saattavat myös tulehtua, jolloin rauhasista vuotaa paksua, tavallisesta poikkeavaa ja rauhasten aukkoja tukkivaa eritettä. Normaali eritys estyy ja kyynelkalvon koostumus järkkyy. Tässä näet, miten lipidikerros heikkenee, kun meibumin rauhasista ei erity normaalia, tervettä eritettä. Tämä muutos voi ajan myötä johtaa silmän pinnan vaurioitumiseen. Epätasapainossa oleva kyynelkalvon koostumus aiheuttaa sen nopean haihtumisen. Kun lipidikerros ohenee tai häviää kokonaan, kyynelkalvo yksinkertaisesti alkaa kuivua. Kuivuminen johtaa puolestaan useaan silmänpinnan epiteelisoluja vaurioittavaan reaktioon. Tässä vaiheessa potilaalla ilmenee voimakkaita oireita ja usein myös näköhäiriöitä. Onneksi apua on saatavilla. Systane Balance voitelevat silmätippamme sisältävät hydroksipropyyliguaria, boorihappoa, sorbitoolia ja pehmentävää propyleeniglykolia. Lisäksi tipoissa on Lipitex-systeemiksi kutsuttua mineraaliöljyn ja patentoidun anionisen fosfolipidin muodostamaa ainutlaatuista emulsiota. Systane Balance silmätippujen koostumusta on suunniteltu erityisesti meibumin rauhasten toimintahäiriöstä kärsivien henkilöiden silmien normaalin lipidikerroksen ja kyynelkalvon palauttamiseen. Systane Balance silmätippaliuos leviää nopeasti koko silmän pinnalle. Silmätippojen laitto ei juuri vaikuta näkökykyyn ja näkö palautuu joka tapauksessa normaaliksi muutamien sekuntien kuluessa tippojen laitosta. Kun silmätippaliuos sekoittuu kyynelkalvoon, tippojen voiteleva ja silmää suojaava vaikutus alkaa välittömästi, samalla kun silmätipat pääsevät vakauttamaan ja palauttamaan lipidikerrosta normaaliksi. Silmätippojen sisältämä hydroksipropyyliguar ja boorihappo aktivoituvat sitä mukaan, kuin liuoksen pH-arvo lähenee silmän omaa pH:ta ja tippojen sisältämä sorbitooli laimenee. Aineet muodostavat elastisen verkkorakenteen, joka luonnostaan tarttuu silmän pintaan ja suojelee sitä ympäristöltä. Muodostuva verkkorakenne toimii myös Lipitex-System-emulsion varastona, josta sitä vähitellen vapautuu lipidikerroksen vaurioituneisiin osiin. Tässä näemme, miten Systane Balance-tippujen ainesosat liikkuvat kohti kyynelkalvon ulointa kerrosta ja yhdistyvät olemassa oleviin lipidirakenteisiin. Reaktion myötä lipidikerros stabiloituu ja siinä olevat vauriot korjaantuvat. Näin meibumin rauhasten toimintahäiriöstä kärsivän henkilön silmän epätasapaino korjaantuu. Silmätipat ovat palauttaneet normaalin kyynelkalvon ja hidastaneet haihtumista. Yhteenvetona lopuksi. Systane Balance silmätipat lievittävät meibumin rauhasten toimintahäiriöstä kärsivien henkilöiden kuivasilmäisyyttä korjaamalla silmän lipidikalvoon syntyneitä vaurioita ja palauttamalla silmän luonnollista kyynelkalvoa.